Onko sulla semmoista vaihetta, että joskus että sulla ei ole ollut asunto ollenkaan? Onko on. Joo, joo, joo. Joo. En mä ole niin toisten nurkissa ollut. Okei. Okay. Joo, joo. Joo. No millaista hei se on, kun se on tavallaan tuntematonta aika monelle, siis suurimman osalle suomalaisista, mutta siis millaista se on, kun ei tavallaan tiedä, että varmuudet, minkä seuraavana yönä menisi? Niin. Siinä on semmoinen tuli perseellä, niin, jossa suoraan niin, sanoi, että, totana, että siinä on semmoinen niin koko ajan niin varovainen, että, totana, että jos että niin kuin, että mullakin oli, niin kuin, oli naisystävä. Joo. Ja että jos sen kanssa tulee sitten yhtäkkiä tulee riita tai pänähti joku tämmöinen näin, niin kuin, että, ja se pistää pihalle, joo. Koska sillä on oikeus pistää niin, niin. Sieltä kämpästä, niin kyllähän se nyt olisi. Joo, joo, okei. Okay. Joo. Joo. Koko ajan oli vähän semmoinen varovainen niin, olo. Niin, että miten te se käy. Niin. Joo, joo, aivan. Mites tota sitten, aika monia paikkoja sitä asunnottomalla on varmaan kumminkin, että on tuttavia kavereita, joilla on punkkaaminen. Mm-hmm. Mutta sitten varmaan pahimmassa tapauksessa ihan taivasalla. Siihen mä en ole joutunut. Joo. Et mulla on sitten ollut se niin kuin viimeinen vaihtoehto, niin. On aina ollut se, että mulla asuu, vanhemmat asuu Varissuolla. Joo. Niin mä olen sieltä saanut okay. Sitten aina, joo, joo. Aina niin kuin paikan, mutta tota, on se silti. Se on nolo ja niin, hirveetä mennä joo, sitten. Joo, totta kai. Niin, joo, joo. Aina sinne sitten takaisin. Että tota, joo. Ne heiluttelee päätä, että ei ja niin ei. Niin, niin. Joo. Asunto on se, missä käydään nukkumassa. Joo, okei, okay, no niin. Mutta sitten taas, niin, mutta koti on se, missä niinku viittyy. Aivan, joo, niin. Joo. No, miten sä tästä sanoisit? No kyllä mä nyt tästä on tehnyt itselläni kodin. No niin, tämä teet pikkuhiljaa. Ei niin, tämä niin, ole valmis olevaan. Sä hommaat tänne vähän tavaraa. Ja... Niin, joo, joo, tämä on ihan vaiheessa vielä. Joo. Tota, mä oon pikkuhiljaa saanut tämän. Joo, joo, kyllä. Joo. Syke-projekti toimii niin, että meillä on 15 asuntoa tällä hetkellä. Ja viikoittain sosiaalinen isännöitsijä eli minä tapaan asiakkaita. Ja meidän projektin tai hankkeen tarkoitus on, että meidän asiakkaat pystyisivät säilyttämään vuokra-asuntonsa. Tämä on yksinkertaisuudessaan näin. Mutta sitten tulee ne muut asiat siihen tietysti. Pystyy säilyttämään asuntonsa, niin se vaatii aika paljon tekoja ja muutosta siihen. Entisiin tekoihin. Ja sitä harjoitellaan aina. Janin luona vieraillessa opin ainakin itse yhden uuden asian, jonka Jani kertoi, nimittäin sen, että kaikkein tärkein esine, jonka ihminen voi omistaa, on oman kodin avain.